Jussi Jokinen ensimmäinen pelipäivä Kärpissä aika moneen vuoteen. Vieläkö noin kokenut pelimies osaa jännittää tämmöisiä erityisiä matseja vai mennäänkö ihan rutiinilla? No kyllä sopiva kihelmöinti on ollut varsinkin viimeiset pari päivää ja tätä on odottanut tätä peliä ja on kyllä hyvät fiilikset, että sopiva kihelmöinti on ja on kyllä mahtava päästä pelaamaan. Oma paikka on löytynyt treeneissä tuosta ykkösketjusta. Mitä osaat nyt muutaman treenin perusteella sanoa ketjukavereista Niklas Lasusta ja Ville Leskisestä? No joo, periaatteessa yksi reeni saatiin tuohon perjantaina, että vähän neljällä hyökkäillä pyöritettiin sitä alkuviikkoa. Ja he on onneksi pelannut koko kauan yhdessä, että heillä on paljon yhteisiä kokemuksia. Ja että Niklas on varmaan yksi sarjan parhaita kahden suunnan senttereitä ja hyvä aloittaja, monipuolinen sentteri, hyvä hyökkäyspäähän ja erittäin tunnollinen kahden suunnan hyökkäjä. Ja Lese on sitten semmoinen taiteilija sielu ja ollut mun mielestä löytänyt vielä tällä kaudella yhden uuden lisävaihteen omaan peliin. Ja on tosi taitava ja on paljon luovuutta hyökkäyspelissä. Paljon vastuuta heti luvassa, paikka kärkiketjussa ja ykkös ylivoimassa. Miten olet tuon vastuun ottanut vastaan? No, totta kai se on hieno päästä pelaamaan ja mä aloitin kumminkin aika lailla. Varmaan meidän vahvuus on se, että me neljällä kentällä pyöritetään ja saadaan se oman pelin ja oma liike ja oman rohkeuden ja aktiivisuuden kautta se meidän oma peli toimii ja saadaan sitä kautta tehtyä vastustajalle vaikeilta. Treenit varmaan ainakin jonkunlainen indikaattori siitä, minkälaisessa pelikunnossa olet. Mitä luulet, minkälainen tuntuma sulla on peliin tänään, kun kiekko putoaa jää? No kyllä, se on arvotus itsellekin, että ne pelit sen sitten vasta näyttää, että lähdetään tästä peliltä parantaa sitä omaa ja ketjun pelaamista ja lyödään kaikki likoon joka ilta ja lähdetään parantamaan. Raksilla näyttäisi olevan tulossa täyteen tänään, minkälainen kutina kropassa on, jos mietit tuon pelin ulkopuolelta? No kyllä, niin kuin sanoin, että tulee tunnelmallinen ilta, että kumminkin pitkän tauon jälkeen tulee tänne ja kumminkin on tärkeä asia itselle, että sai tulla tänne ja kumminkin on tulossa paljon läheisiä kattoa ja että tulee varmasti hieno ilta. Viimeinen kysymys Twitteristä käyttäjältä Kukkolasse5, onko rannalla hiekka? No totta kai on, Lassikin tietää sen.